Jeesus meni Tyyroksen ja Siidonin seudulle. Siellä muuan kanaanilainen nainen, sen seudun asukas, tuli ja huusi: Herra Daavidin poika, armahda minua. Paha henki vaivaa kauheasti tytärtäni. Mutta hän ei vastannut naiselle mitään. Opetuslapset tulivat Jeesuksen luo ja pyysivät: tee hänelle jotakin. Hän kulkee perässämme ja huutaa. Mutta Jeesus vastasi: ei minua ole lähetetty muita kuin Israelin kansan kadonneita lampaita varten. Silti nainen tuli lähemmäs, heittäytyi maahan Jeesuksen eteen ja sanoi: Herra, auta minua. Mutta Jeesus sanoi hänelle: ei ole oikein ottaa lapsilta leipä ja heittää se koiran penikoille. Ei olekaan, Herra, vastasi nainen, mutta saavathan koiratkin syödä isäntänsä pöydältä putoilevia palasia. Silloin Jeesus sanoi hänelle: suuri on sinun uskosi, nainen, tapahtukoon niin kuin tahdot. Siitä hetkestä tytär oli terve. Voitte istua. Mä tiedän, että teillä on elämässä monenlaisia murheita. Maailman murheet meitä ahdistaa ja sitten saattaa olla niitä omia murheita, terveysasioita, läheisen terveys ja muut asiat, jotka meitä huolettaa. Ja mä haluan vakuuttaa sulle, että Jumala on kuullut sinun hätäsi ja on sinun kanssasi. Ja haluaa sinua tässä hetkessä jollakin tavalla hoitaa. Tänään meille annetaan vähän merkillinen kuva tästä rukoilemisesta ja vähän merkillinen kuva Jumalasta. Jeesus käyttäytyy vähän tylysti. Toivottavasti tämä ei vaikuta sinun Jumalakuvaasi negatiivisesti, vaikka kuva ei kovin mieleinen olekaan. Raamatussa on varmasti sellaisia kohtia ja paikkoja, joiden kohdalla emme oikein pysty peukuttamaan ja iloitsemaan. Ja Jumalan toiminta vaikuttaa jollakin tavalla mielipuoliselta ja arvaamattomalta. Kaikelle kuitenkin on tarkoituksensa, vaikka me emme aina ymmärräkään sitä. Tämän päivän evankeliumitekstissä viitataan kanaanilaisiin. Niistä puhutaan aika paljon. Puhutaan Kanaanin maasta ja näin poispäin. Me ollaan raamattupiiriläisten kanssa luettu vähän siitä, että mistä se johtui, tuo kanaanilaisten ja israelilaisten välinen epäsopu. Ja sillä on hyvin vanhat perinteet. Siellä kerrotaan sellainen tarina, jossa Kaanaan isä Haam näki ja ilmeisesti myös pilkkasi isänsä Noaa, jonka näki kännissä ja näki humalassa, ja hän oli sitten vielä alasti siellä omassa teltassaan. Ja tämä asia oli semmoinen ikävä, sillä lailla ei olisi tietenkään saanut käydä, ja Noa jollakin tavalla langettaa semmoisen kirouksen. Ja nämä ajatellaan, että nämä Haamin lapset ovat näitä kanaanilaisia, ja siksi heidän kanssaan oli vähän vaikea elää israelilaisten mielestä. Ja näin kanaanilaisiin liitetään hyvin erilaisia kansoja. Ja juutalaiseen puhtauskäsitykseen liittyen juutalaismies ei keskustele vieraan kansan edustajan, etenkään naisen kanssa. Me ollaan kuitenkin totuttu lukemaan ja näkemään Jeesus, joka ei näitä puhtaussäännöksiä kovinkaan paljon noudata. Hän syö veronkeräjien kanssa, kohtaa spitaalisia, on samarialaisessa kylässä muutamia öitä yöpyy ja evankelioi siellä. Näitähän riittää. Nyt me ollaan kuitenkin Matteuksen evankeliumissa ja siinä tuo maailma on hyvin semmoinen juutalainen. Matteus kirjoittaa nimenomaan juutalaiselle seurakunnalle ja juutalaiselle yhteisölle. Ja he lukevat tämän kohtauksen juuri siltä kannalta. On hyvin merkillistä, että tämä pakananainen huutaa Jeesusta vanhalla testamentillisellä arvonimellä. Herra Daavidin poika, armahda minua. Mistä tuo kanaanilainen tällaisen huudahduksen olisi oppinut? Tätä kohtausta ennen Jeesus on joutunut keskusteluun fariseusten ja lainopettajien kanssa. He ovat haastaneet Jeesuksen
erilaisista perinnäissäännöksistä ja puhtaussäännöksistä. Jeesus muistuttaa sitten siinä opettaa opetuslapsia sanoen, ei ihmistä saastuta se, mikä menee suusta sisään, eli mitä me syömme ja juomme, vaan se, mikä tulee suusta ulos, eli ihmisten pahat sanat ja pilkka. Se ihmisen saastuttaa, se on ihmiselle huonoksi itselleen. Ja tietysti sitten sille, ketä hän loukkaa. Tämän pakana naisen, saastaisen naisen, israelilaisesta näkökulmasta, hänen suusta tulee Herran, Daavidin poika, armahda minua. Sieltä tulee Jumalan kunnioitusta ja kiitosta ja rukousta. Voimme varmaan kaikki olla sitä mieltä, että naisen sanat ovat Jumalasta lähtöisin. Muutenkin tämä nainen vaikuttaa hyvin erikoiselta hahmolta, muuten niin miesvaltaisessa evankeliumissa. Voidaan miettiä, että miksi vaikkapa tuon tytön isä ei tullut hakemaan apua. Emme tiedä, nainen on kuitenkin tässä nyt sen aloitteen tekijä, eikä jätä Jeesusta rauhaan. Hän ei edes nöyry, lannistu siihen ajatukseen, että häntä kutsutaan koiran penikaksi. Israelissa oli paljon kulkukoiria ja niihin reagoitiin hyvin negatiivisesti, ne viskattiin niin jotakin jätteitä syötäväksi. Ja koira oli sellainen yleinen haukkumasana. Luen kyllä tässä myös sen äidin hädän. Tulkoon mitä tahansa vaan eteen, kunhan lapsi paranee. Sitä ottaa äidin hädässä vastaan ihan mitä vaan, kunhan jopa lääkäreiden töykeät sanat tuolla sairaalassa. Hoidetaan lasta ihan sama, kunhan lapsi paranee. Nainen vastaa Jeesukselle myös hyvin älykkäästi. Voisi jopa sanoa, että hän vastaa antiikin retoriikan väittelyn tekniikan mukaan hyvin taidokkaasti Jeesukselle. Näin ei yleensä muuten tapahdu evankeliumissa. Yleensä Jeesus on se, joka saa väittelyssä sen viimeisen sanan. Monesti ihmetellään sitä, että eikö Jeesus tiennyt, että hän oli tullut myös pakanakansoja, eli meitä varten. Voihan se niinkin olla. Ensisijaisesti Jeesuksen elinaikana missio kohdistui nimenomaan hänen omaan kansansa. Jeesuksen ylösnousemuksen jälkeen lähetystyö laajennetaan koskemaan koko maailmaa lähetyskäskyn muodossa. Tuo nainen jollakin tavalla on tässä nyt semmoinen pakanalähetyksen perustamassa sanat asettava henkilö. Sekin on aika hieno ajatus. Jos tämän sunnuntain aihe on rukous ja usko, niin onko tämä nyt sellainen hyvä esimerkki rukouksesta, mitä tämä nainen joutuu tekemään? Onko se niin, että rukous toimii vain silloin, kun me uskomme? Niin kuin Jeesus sanoo tuolle naisille, että sinun uskosi on parantanut lapsen. Että onpa sulla vahva usko. Eikö heikossa uskossa saa rukoilla? Semmoinen ajatus tulee. Muuten tämä olisi semmoinen vähän menestysteologinen ajatus. Menestyt elämässäsi, jos sinulla on tarpeeksi uskoa. Tämä näkemys ei missään tapauksessa ole luterilaista ajattelua. Uskolla ja vaikkapa taloudellisella menestyksellä ei ole mitään yhteyttä. Näin paastoaikana on hyvä katsoa vähän katekismusta ja lukea sieltä, että mitä se kertoo meille rukouksesta. Näin siis katekismuksen mukaan. Rukous on ihmisen tapa olla ja elää Jumalan kasvojen edessä. Se on yhtä luonnollinen ja välttämätön hengelliselle elämälle kuin hengitysruumiille. Jumala näkee meidät joka hetki ja me voimme puhua hänelle ja hän meille. Rukous voi olla sanatonta huokausta, tuton rukouksen lukemista tai vapaata puhetta Jumalalle. Voimme rukoilla yksin, toisen kanssa tai yhdessä, koko seurakunnan kanssa. Pyydämme apua itsellemme tai toisille ja kiitämme saamistamme lahjoista.
rukous on myös Jumalan kunnioittamista, hänen kaikki valtiutensa tunnustamista ja pysähtymistä hänen tutkivan ja rakastavan katseen alle. Jumala itse kehottaa meitä rukoilemaan hädässä ja luottamaan hänen apuunsa. Erityisesti tänään minua puhuttelee tuo aivan alku. Rukous on ihmisen tapa olla ja elää Jumalan kasvojen edessä. Jos kuvittelemme, että rukous tosiaan on vain jonkinlainen ostoslista, niin olemme tavalla tai toisella väärin ymmärtäneet koko rukouksen tarkoituksen. Rukous on dialogi, vuoropuhelu. Rukous on meille henki ja elämä, jonka kautta Jumala on meihin yhteydessä. Ei vaan me olla siihen suuntaan, vaan Jumala on meihin yhteydessä ja vahvistaa meitä. Hän antaa meille sen usko. Rukous itse asiassa ei oikeaoppisesti kumpua edes meistä, vaan Pyhä Henki synnyttää meissä tarpeen lähestyä Jumalaa rukouksen kautta. Moni varmaan tietää, mikä jojo on. Se on vähän semmoinen jojo-ilmiö, eli se tulee sieltä ylhäältä, annetaan vauhtia ja sitten se kimpuaa takaisin ylös. Jumala näkee meissä olevan ahdingon ja tarpeen olla Jumalaa yhteydessä. Ja hän kutsuu meitä yhteyteen kanssaan. Se yhteydenotto tuleekin siis sieltä ylhäältä päin. Sen ehkä joku onkin kokenut. Se on esimerkiksi semmoinen hetki, kun yhtäkkiä touhuilet jotakin ihan arkisia juttuja, vaikkapa tiskailet, ja tulee yhtäkkiä mieleen joku ihminen. Ota se hetki siinä, että sä rukoilet hänen puolestaan. Mä aika monesti uskon, että silloin on joku asia tällä ihmisellä, mikä vaatii nyt rukousta, ja Jumala, Pyhä Henki, synnyttää sen ajatuksen. Pysä itsen siinä tekemään. Miten ajankohtainen onkaan eräs rukoukseen liittyvä Raamatun kohta, joka on ensimmäisessä Timoteuksen kirjeessä luvussa 2. Tänään rukoilemme sen nyt oikein sillä ajatuksella tai sen kehotuksen. Kehotan ennen kaikkea anomaan, rukoilemaan, pitämään esirukouksia ja kiittämään kaikkien ihmisten puolesta, kuninkaiden ja kaikkien vallanpitäjien puolesta, jotta saisimme viettää tyyntä ja rauhallista elämää kaikin tavoin hurskaasti ja arvokkaasti. Tällainen rukous on oikea ja mieluisa Jumalalle, meidän pelastajallemme, joka tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Rukoilkaa vallanpitäjien puolesta, niin elämä on silloin sopusoinnussa ja rauhassa. Aamen. Tässä
Kosketa minua, Henki, herätä kiittämään. Sinun lähelläsi asmusta elämään. Kosketa Yeah.